Tekoäly on viisastunut hirmuisesti viime vuosina. Se varailee meille matkoja, se tunnistaa sairauksia ja suosittelee sikahyviä ostoksia. Ja kaikki tämä perustuu alakoulun matematiikkaan. Tekoälyn taikaa videosarjassa kerron alusta alkaen ja esimerkkien avulla, miten tekoäly toimii. Ensimmäisessä videossa valmistin kahden hermosolun minisähköaivot ja opetin ne erottamaan kesän talvesta. Jos et ole vielä nähnyt sitä, katso se ennen tätä videota. Laitan linkin tähän ruutuun ja myöskin tuonne alle selostukseen. Tässä sarjan toisessa osassa lisään sähköaivoihin uuden osan ja koetan johdattaa sen kevään ja kesän eroihin. Katsotaan, miten käy. Pieni askel otetaan myös yläkoulun matikan puolelle, koska käytämme suoran yhtälöä apuna. Muista tilata Samun tiedekanava tuosta alhaalta, niin kuulet tieteen ihmeistä selvällä suomen kielellä. Tilaamiseen et tarvitse omaa YouTube-kanavaa, vaan ihan Gmail-tili riittää. Ja nyt asiaan. Talvipäivän ja kesäpäivän erottaminen toisistaan onnistui tekoälyltä edellisessä videossa helposti, koska lämpiminkin tammikuun päivä oli selvästi kylmempi kuin viilein heinäkuun päivä. Mutta pelkästään päivän keskilämpötilaan perustuva luokittelu ei toimikaan kevään erottamiseksi kesästä. Huhtikuussa kun voi olla joskus lämpöisempää kuin heinäkuun viileimpänä päivänä. Mikä neuvoksi? No, jos lämpötila kerran ei riitä, niin annetaan sähköaivoille lisää tietoa, vaikka ilman paine. Sijoitellaan päivät koordinaatistoon, niin että ilmanpaine on x-koordinaatti ja lämpötila y-koordinaatti. Esimerkiksi huhtikuun 8. päivänä vuonna 2019 ilmanpaine oli kumpulassa keskimäärin 1012 hehtopaskalia ja keskilämpötila 6,5 astetta. Heinäkuun ensimmäisenä päivänä 2019 ilmanpaine puolestaan oli 995 hehtopaskalia ja lämpötila 19 astetta. Sijoitetaan koordinaatistoon kaikki vuoden 2019 huhti- ja heinäkuun säätiedot. Lämpötila- ja ilmanpainetietojen yhdistämisen avulla kevät ja kesä näkyvät jakautuvan omiin alueisiinsa. Piirretään alueiden väliin suora. Yhtä huhtikuun päivää lukuun ottamatta jako on täydellinen. Ja sen verran astutaan yläkoulun matematiikan puolelle, että kirjoitetaan suoran yhtälö näkyviin. Miten saamme hermoverkon ymmärtämään koordinaatiston pisteitä? Uusi hermoverkkomme koostuu kahdesta neuronista, kuten aiempikin. Mutta uuden hermoverkon vasemmassa neuronissa on kaksi kertolaskunuppia yhden sijasta. Niistä ylempään syötetään päivän keskimääräinen ilmanpaine ja alempaan tulee keskilämpötila. Kerrataan vielä laskennallisen neuronin osat. Kertolaskunuppi sisältää kertoimen, jolla syötteenä tulevaa lukua kerrotaan. Punainen väri on positiivisille ja sininen negatiivisille kertoimille. Yhteenlaskuliukurissa on luku, joka lisätään syötteeseen. Positiivinen lisäys näkyy vihreänä ja negatiivinen violettina. Ja lopuksi vielä pakkasen poisto, lempinimeltään relu, joka muuttaa negatiiviset luvut nollaksi ja pitää muut ennallaan. Säädän nyt sopivat arvot kahden neuronimme kertolaskunuppeihin ja yhteenlaskuliukureihin. Ensimmäisen neuronin ilmanpainen nuppiin tulee kertoimeksi -0,8. Lämpötilanupin säätö on puolestaan ihan ykkönen. Yhteenlaskuliukuriin laitan ison luvun, peräti 800. Toiseen neuroniin pyöräytän kertolaskunuppiin -1 ja sujautan yhteenlaskuliukuriin +1.
Hermoverkko on nyt säädetty ja valmiina syömään lukuja sisäänsä. Kuinkas uudet sähköaivomme nyt toimivat? Otetaan esimerkiksi huhtikuun 8. päivän 2019 säätiedot. Ilmanpainenupissa 1012 kerrotaan luvulla -0,8, jolloin tulos on -809,6. Lämpötilanupin tuottama luku 6,5 summataan siihen ja saadaan -803,1. Yhteenlaskuliukurissa tulee lisäystä 800, mutta se ei riitä viemään meitä positiiviselle puolelle. Pakkasen poisto muuttaa luvun -3,1 nollaksi. Toinen neuroni kertoo nollaa ensin -1, eli tulos on edelleen nolla. Yhteenlaskuliukuri lätkäisee päälle 1, joka menee sellaisenaan pakkasen poistosta läpi. Lopputuloksena on luku 1, joka on tässä hermoverkossa huhtikuun tunniste. Entäs heinäkuu? Kertolasku antaa -796, johon lisäämme 19 ja saamme -777. Lisätään 800 ja saadaan 23. Oikeanpuoleinen neuroni kertoo sen -1 ja lisää 1, mistä tulee -22. Pakkasen poisto muuttaa sen nollaksi, joka on tämän hermoverkon tapa sanoa heinäkuun. Muutkin päivät vuoden 2019 huhtikuussa ja heinäkuussa tulevat oivallisesti luokitelluiksi tällä mini-aivolla. Paitsi yksi huhtikuun päivä, joka jää heinäkuun puolelle. Mutta aika hyvä suoritus silti. Miksi emme olisi tehneet tätä kaikkea perinteisellä koodauksella? Sehän olisi yksinkertaisempaa kuin laskennallisilla neuroneilla pelaaminen. Hermoverkkoihin pohjautuvan tekoälyn ajatuksena on se, että aivojen toimintaa matkimalla tietokone pystyy suorituksiin, joita perinteisellä koodauksella ei voi saavuttaa. Vaikka tämä sääesimerkki toimiikin myös perinteisellä ohjelmoinnilla, esimerkiksi käsin kirjoitettujen numeroiden automaattinen tunnistus saatiin ratkaistua vasta hermoverkkoja käyttämällä. Kokeillaan, onnistuuko vuoden 2019 säätiedolla viritetty hermoverkko tunnistamaan oikein muidenkin vuosien kevät- ja kesäpäiviä. Hyvin opetetun hermoverkon täytyy nimittäin pystyä yleistämään osaamistaan, myös sen aineiston ulkopuolelle, jota treenaamisessa käytettiin. Hei, tässähän käykin ihan hullusti! Hermoverkko sijoittaa monia vuoden 2017 huhtikuun päiviä tuonne heinäkuun punertavalle alueelle. Ja näyttäisi ainakin yksi heinäkuun päivä lipsahtavan huhtikuun puolelle. Eipä tullut kaksista tekoälyä näillä sähköaivoilla. Kokeillaan pientä lisäkikkaa. Huomataan, että kaikki heinäkuun päivät ovat keskilämmöltään yli 8 astetta. Voisimmeko siis hyödyntää ensimmäisen videon hermoverkkoa, joka palauttaa yli 8 asteen lämpötiloille aina nolla? Saamme tällaisen nelikentän, jossa juuri rakentamamme hermoverkko ja tuo edellisen videon hermoverkko merkkaavat heinäkuun päivät kumpainenkin nollalla. Ja siis, jos kumpi tahansa antaa 1, niin päivä kuuluu huhtikuuhun. Ja tähän väliin aivopähkinä tekoälyn ystäville. Laitetaan nuo 2 hermoverkkoa antamaan syötteet vielä 3. 2 neuronin verkolle. Mitkä säädöt siihen pitäisi laittaa, jotta saisimme 2 suoraa yhdistävän luokittelijan? Koska noiden 2 hermoverkon tulosteet ovat joko 0 tai 1, ainakin pikkuisen kauempana siitä luokkien rajapinnasta, tarvitsemme itse asiassa loogisen tai-portin. Mutta hermoverkkomaailman sääntöjen mukaan se pitää rakentaa käyttäen laskennallisia neuroneita,
Pitäisi siis valita nämä 5 kysymysmerkillä merkittyä lukua kertolaskunuppeihin ja yhteenlaskuliukureihin niin, että 2 1 syötteenä antaa tulokseksi 1, 1 ja 0 kummassa tahansa järjestyksessä tuottaa tulokseksi 1, ja 2 0 syötteenä antaa palautteeksi 0. Kerro ratkaisusi videon kommenteissa. Aika paha aivopähkinä. Käytetään nyt aivopähkinän ratkaisua apuna. Syötetään tässä videossa tehtyyn hermoverkkoon ilmanpaine ja lämpötila, ja ensimmäisen videon sähköaivoihin pelkkä lämpötila. Näiden 2 tulosteet puolestaan annetaan neuroneista kasatulle loogiselle taiportille. 3 hermoverkon yhdistelmä onnistuu luokittelemaan vuosien 2017 ja 2019 kevät- ja kesäpäivät murtoviivalla. Hienoa! Vain 1 huhtikuun päivä tulkitaan heinäkuuksi. Mutta aika monta päivää menee väärään kuukauteen, kun otamme mukaan lisäksi vuodet 2015 ja 2016. Mikä on, kun ei onnistu? Nyt on aika lopettaa hermoverkkojen liika neuvominen. Olemme tähän asti avustaneet sähköaivoja valitsemalla itse luvut kertolaskunuppeihin ja yhteenlaskuliukureihin. Oikeassa koneoppimisessa niiden pitäisi omatoimisesti etsiä sopivat säädöt. Ja silloin ne pärjäävätkin paremmin. Videosarjan jatko-osat näyttävät, miten se tapahtuu. Seuraavassa videossa kerron tarkemmin oikeiden hermosolujen toiminnasta ja siitä, miten hyvin laskennalliset neuronit niitä itse asiassa matkivat. Otamme biologian innoittamana pakkasen poiston rinnalle toisen vaihtoehdon, eli sigmoidifunktion. Sigmoidifunktion avulla pääsemme jatkovideoissa hyödyntämään ihanaa matemaattista työkalua nimeltä derivaatta. Sen avulla hermoverkko oppii tulkitsemaan säämittauksia itsenäisesti. Jos mieleesi tuli kysymyksiä, kirjoita niitä tuonne alle kommentteihin. Ja nähdään ensi kerralla. Muista ottaa lukiossa pitkä matikka. Moikka!